otti rakkeen. Se ei ole se päiväkirja, rakas päiväkirja. Tänään tapasin Kristuun. Pia Korisevan huippusuosittu elämänmakuista elämään luento stand-upina valaisee totisimmankin seminaarin komiikan väreillä. Se on sitä aikaa, että te seisitte asemalla ja katsotte teidän elämäkirjan ohjat ja odotatte, että sit kun on viikonloppu, niin luento jaksamisesta arjessa ja työssä voi olla myös viihteellistä. Luennot nyt buukkausvaiheessa. Liity joukkoon, nyt eikä sitkuu.